Hallo Christian, Fatih hier. Was machst du im Sommer? Du kannst auch hier in Finnland unternehmen. Äärilevy fängt eine Talentsucheprojekt an. Das heißt Rockstarba. Die willst du antreten. Wann kommst du zu Hause? Mä oon kai tulossa joskus tuossa toukokuun puolivälissä, mä luulisin. En mä oikein nyt tommosta tiedä. Kuulostaa vähän Was? Niin, no en mä oikein. Miten mä osaan hoitaa tommosta, hei? Natürlich kannst du. Bist du mein Sohn oder nicht? Du Schlackhose. Du musst nur ein Band finden, dann filmen sie alles und machen eine Fernsehserie davon ab. Und Geld bekommst du dafür auch. Telkkariin, hei, wow. Ja, jawohl, natürlich. Tuo vois kiinnostaakin, hei. Jaa, loistavaa. Wow, okay, dann sehen wir uns zu Hause in Hovila. Okei. Tschüss. Tschüss. Terve. Christian von Bishman. Hauska tavata. Kim Rivers, Sugar Cube Production. Loistavaa. Mennään sisälle. Joo, mennään tonne yläkertaan. Yes. Sulla on joku rockidokumentti vai? Joo, se on semmonen Rockstar-projekti, mutta tarvittaisiin siihen etsitään semmosia kykeneviä muusikoita ja tarvittaisiin siihen TV-ryhmää. Sultahan se homma onnistuu. Totta kai, mutta en mä tällä kaverin mukaan hinnalla voi kyllä muuta kuin yhden kuvaajan siihen rockikseen irrottaa meitä sen verran tiukkaan. No niin. Se on hyvä. No, terve faija, joo. Joo, mä näin nyt sen dokumenttityypin, joo. Ja homma prokkis vaikuttaa ihan mukaan. Kyllä mä luulen, että tästä tulee vielä jotain. Ei mitään hätää, joo. Tervetuloa Rockstarpa-dokumenttielokuvan pariin. Minä olen tuottaja Christian von Bishman ja olen tämän proggiksen vetäjä. Kyseessä on tuore Unkarista ostettu konsepti, joka on sovitettu sujuvasti Suomen oloihin. Tarkoituksena on julkisen kilpailun kautta etsiä ihanteellinen rock-yhtyeen kokoonpano. Heavy rock on trendikäs ja reipas musiikin ilmaisumuoto. Ja etenkin kasari heavy on aallonharjalla tänä kesänä. Tällä aallonharjalla haluamme myös me ratsastaa ja etsiä yhteistyökykyisimmät muusikot Suomen kovimpaan rockbändiin. Rock and roll!
Tänään Rockstarpa koeesiintyminen Kotkassa. Tässä illan raati, minä Christian von Bischmann, oikealla puolellani tässä entinen huippukitaristi, nykyinen tuottaja Jürgen Schmidt. Päivää. Ja hänen oikealla puolellaan Daniela Franz. Hei. Täällä nyt joku hässäkkä. Joo. Tervetuloa. Terve. Päivää. Kiitos. Saanko muutaman kysymyksen tehdä sulle? Onko sulla pipo? Minkä takia eihän sulla mitään orastavaa kaljuusia alla? Ei, hyvä. Pikkuhiljaa nouseva. Joo. Menemättä yksityiskohtiin, niin on sanottava, että päähinettähän ei pidetä sisällä. Naisten läsnä ollessa. Täytyy, eikä muutenkaan. Minä en tällä kyllä mitään tee. Mutta kitara lupauksia herättävä, että ja luulen, että nyt voitaisiin niinku näyttää mitä irtoa mieheltä. Joo. Niin. Anna palaa. Kiitos. Tää oli ihan pyhä esitys. Mä luulen, että nyt meillä on löytynyt kaveri. Tää on aika. Tää oli suoraa jatkumoa muinaisesta Paganin Italiasta 80-luvun Amerikan Randy Rosein kautta tähän päivään, että nyt oli ymmärretty heavy rockin, voi sanoa, että kivijalka. Klassinen musiikki yhdistettynä tällaiseen alkukantaiseen brutaalisuuteen, mutta vielä pikanttina huippuna niin tällainen, voi sanoa, että täydellinen tekninen hioutuneisuus. Mä näkisin, että nyt on, ja sitten tää instrumenttivalintahan korostaa vielä tätä äsken kuvailemani ketjua. Sopii yhteen. Kyllä. Hemmo ja kyllä. kitara. Onko sulla niinku Kyllä. mitään niinku muita projekteja tai progiksia menossa tällä hetkellä? Niinku? No onhan noita projekteja vähän joka sormelle, että... No siis kyllähän ne niinku tuntui dikkailevan aikaa kyppillä, että pitää vissiin Ronnie Jamesin rundia vähän lykätä. Käy seisomaan siihen jätesäkin päälle ja... Kyllä oli niin saatanan pientä tulkintaa, että ei niinku... Soinnuthan on kuin muurin murtaja. Kun viikingit hyökkää, niin ei ne kysele. Ja soolotyöskentely, niin puuttuu sekä tekninen puoli, että sitten se aivan äärimmäinen intensiteetti, millä tavallaan murskataan kuulia. Eli näkisin, että ei ole nyt tähän niinku... Mitäs sä? No siis meininkiä menoa, mutta en mä oikein tiedä, sä nyt oot se asiantuntija. Joo, siis on samaa mieltä, että ihan hyvä yritys oli, mutta ei ehkä tähän kuitenkaan, mitä me etsitään. Että kiitos sulle. Kiitos vaan. Joo, mehän haetaan semmoista Jaco Pastorius, ehkä 12 äänen koko tavallaan väripaletin hallitsijaa yhdistettynä Steve Harrisin siihen Acreen. Et toi nyt oli sellainen perusrokki, Guns N' Roses perushevisetti, että kyllä mä näkisin, että tässä on niinku, voi sanoa, että pohja on kunnossa. Joo. Mut hei, me haettais vähän niinku semmoista keikkabussin kuljettaa. Onko sul, mikäs ajokortti sul sattuu muuten olemaan? Hei. Hei, sulla on makea tukka. Käytätkö mitä? L'Orealia? Itse asiassa... Ei, kun nyt käytetään kieliä, plektraa ja kitaraa. Liuhat kiinni vaan. Joo, onko sillä selvä? Näytä taitos.
Kiitos. No. Mahemmat. Ja luulin tossa äsken, että ollaan tavallaan niinku kalibroitu piste sinne pohjalle. Tuon edellisen kaverin kanssa, mutta kyllä me olin väärässä. Kyllä tää oli niinku sellaista jo. Tää oli lähinnä niinku Andy McCoy kohtaa joku poikabändi, millä ei oo edes kitaraa. Et Just joo. kyllä niinku se mitä haetaan on sellainen Whitesnake, sellainen seksiopera kohtaa tuollaisen ehkä Black Sabbath, jopa Dio-tyyppisen tällaisen koottilaisen, jopa kelttiläisen druidihengen. Ja tää nyt oli lähinnä kuin jostain ala-asteen triangelisousta, että kyllä mä näkisin, että ei tässä ollut oikeasti niinku semmoista henkeä. Joo, mulla tuli ihan sama mieleen, että No just. Ei muuta kuin hei. Joo. Jaha, no. No ihan jees meininkiä. Pukkaako sun paljon keikkaa niinku päälle? Mä olen just myöhässä yhdeltä keikalta. Okei, no hei, mitäs mieltä te ootte näistä muusikoista? No, kun käytit sanaa muusikko, niin. 2 on täysin pois laskusta. Niin, voi sanoa, että varmaan hyvin jätkii, mutta että tää kitaran soitto ei ole niinku vahvin alue. Ei. Suosittelen ihan jotain muuta elämänaluetta. Samoin, on ihan samaa mieltä. Tää Niin, Pipo-poika, niin se kolmas. milloin oli tää Randy Rose-kitara, Niin se kolmas. niin mä näkisin, että siinä on niinku meille solisti. Solisti? Kyllä. Perusteles toi. Tilannehan on se, että heavy-bändissä niin kitaristihan on tavallaan, se on niinku hyökkäysjoukon johtaja. Se ampuu niitä pieniä lasersäteitä yleisöä niin sooloilla ja vitossoinnulla niin murtaa muurit. Se on se, mikä johtaa sitä ryhmää. Joo. Basisti ja rumpalit on siellä niinku takana, ampuu sit niinku tavallaan tykistönkaan yli sinne heittää kesken. Mua nyt häiritsee se, että kun sillä on kuitenkin kaiken maailman sivujuttuja. Kun tässä vaaditaan niinku 110% niinku omistautumista. No sinustaan se on kiinni. Niin, no siinä on vähän kun ne niinku... Vaatis niinku, tähän vaatii kuitenkin 110% tähän Rockstar-projektiin, että se vähän niinku epäilyttää, että Niin. en tiedä, miten paha paikka, että Joo. Kello rupeaa olla aika paljon, että mulla on Frankfurtin kone lähtee koot ja mulla ei tässä aikaa enää olla, niin mä puolan sitä kolmosta kaveria, eli Pipo päätä, niin Randy Rose-miestä, ja se on mun valinta. Jos ei se kelpaa teille, niin mä en maha mitään asiaa. mitä älämölöä tuolta kuuluu? Jaha. Tämähän on selvää heavy rockia. Mitä nyt katsoo? No, mitäs täällä? Mitä helvettiä sieltä? Hei Jamppa! No, mä käyn reenailemassa täällä. Silloin tällöin aina. Reenailemassa vai? Joo. No näytäs vähän mitä sun irtoo. Hei, tässä meillä on Jamppa. Ei jumala, tossa on niinku tyyliä. On niinku lava-akti on kaikki kohdallaan ja... Hei, tuu tänne päin. Katsotaan. Joo. Onko sulla mitään proggiksia menossa? Onko sulla mitään keikkaa pukkaa? Ei. Mitä ihme? Kuinka? Ei mitään, hei. Ei mitään, ihan hyvä. Christian von Bisman, hei. Tuottaja. Paikka on teidän. Daniel Tervetuloa Rockstar-projektiin. Tervetuloa joukkoon. Fuck yeah! All right. Joo. Jürgen Smith. Jamo vaan. All right. Cool. Hieno homma. Joo, paikka on sun. Paikka on sun. Selvä.
Tervetuloa Rockstarpa 2004 Jyväskylän koeesiintymisten pariin. Saanen esitellä illan raadin. Tässä Jürgen Schmidt totuttuun tapaansa. Päivää. Shuba Group Productionsin toimitusjohtaja Kim Rivers. Ja Margaret Tähti, äärilevyyhtiön tuotantosihteeri. Mutta pikemmittä puheitta itse asiaan, eli illan koeesiintymisiin. Mukava nähdä teitä näin runsaslukuisina täällä tänään. Minä olen Christian von Bisman, tämän Proggiksen vetäjä. Ei muuta kuin käydään koeesiintymisten pariin. Ensimmäinen, olkaa hyvä. Iltaa. Olen Samuli Porras ja esitän itse säveltämäni kappaleen Kuuron kukka. Murhaa, aivan murhaa, on sulle puhua, koska olet kuuro. Joo, kiitos. Siitä edellistä Kotkan soittotilaisuudesta silloin niin tuli sellainen olo, että tuli niinku turhaan sinne paikalle. Kyllä tää nyt vetää niinku pohjanoteerauksen. Tämähän on kuin jostain Pietarin apukoulun panjoluokalta, että eihän niinku, jos etsitään heavy-bändin kitariasta, niin onko tämä tarjonta? Niin no, aivan totta kyllä puhut. Mitä mieltä muut on? Kyllä lainatakseni artistia, niin toivoin olevani Kuuro, mutta valitettavasti en sitä ollut. Margaret? Olen kyllä ihan samaa mieltä. Ja no, kiitos, mutta ehkä ensi kerralla sitten uudestaan asiantuntijamme ovat puhuneet. Mulla olisi kyllä ollut toinenkin säkeistö ja... Tää yksi oli ihan riittävä, kiitos. Joo, kiitti vaan. Turhaan tuli kurikas. Turhaan nimenomaan. Tässä on mies. Tässä on meillä rumpali. Rummuthan on kaksijakoinen soitin. Kädet pitää olla kuin Sveitsilän kelloseppä tai kätilö. Jalat on kuin pikajuoksija. Puhasta raivua ja jäniksen tahilla. Jees. Ei, mä en tykännyt kyllä. Tää ei ollut mun juttu kyllä. Se aika kovaa se soitti, että mä en niin, heavy rockissa soitetaan kovaa. Kyllä. Se on häijyn näköinenkin. No mut hei, kiitos ja me mietitään asiaa ja kiitoksia kun tulitte tänne näin. Moikka! Hei, moikka. No, onks tää se postausjuttu? Moi. Vai on. Katsotaan, onko se? Moi. Mun täytyy ottaa kengät pois.
paksu, että on vaikea löytää sanoja. Mutta niin heavy-rummuthan on äärimmäisen aggressiivinen instrumentti, eli pasariosasto, niin sehän on se, mikä paukuttaa kuin vihollista päin koko aika. Ja raidia kun vetää, niin sehän on kun tarkka ampuja napsii sieltä yksittäisiskuin. Aina mistä punapipu nousee, niin sinne napsahtaa. Anteeksi, kun mä luulin, että täällä on tuplapasarisetti käytössä. Noinkohan sitä sukkasillaan tuplapasarilta sanossa mitään tulisi. Ja sitten tää pukeutuminen, niin minä ymmärrän kyllä, että on niinku haluja päästä rahoihin kiinni ja näin, mutta että toi vaikuttaa. Mä olin työmatkalla täällä ja mä kuulin, että on tällainen juttu, niin mä lähdin vaan mukaan. Mun mielestä niin kaveri on hyvä puku päällä, hei. Niin. Taitaa olla kutsi. Joo, mutta nyt vaikka olisi kutsi tai kutsi, mutta kun nyt ei tää rock korjaan, heavy rumpalia, eikä mitään yrityskonsulttia. Niin, mutta mä luulen, että tässä on hyvin muokattava yksilö. Kyllä tämä nyt jäi niin kuin odottamaan jotain. Kyllä mä tykkäsin tästä kokonaisuudesta, että heti Joo. Ei, kyllä mullakin jotenkin. Näinköhän taas niin kuin ulkokultaiset hakijat vaan. Höpön. Tämä kaveri ei minun mielestä pääse. Kyllä mä luulen, että me palataan tältä tiimolta vielä asiaan, mutta tsekataan vielä loput. Mutta kiitos sulle, hei. Joo, okei, kiitos. Palaamme asiaan. Tää oli hyvin semmonen kaksijakoinen suoritus. Toi alun tollanen neoklassinen harmoninen molliasteikko, niin se oli hyvin semmonen arjalaisen etelä-saksalainen Mozart, Beethoven oli siellä niinku samaa symbioosi. Mut sit lähdettiin tähän, onko tää jotain punkkia vai nymetallia, mitä tää tällainen rämppäys on. Että heavyhän on viikinkimusiikki, niin eihän silloin vetä mitään tämmösiä West Coast-osastoa. Mut tekniikka oli todella erinomainen. Mahtava tekniikka. Maapri. Joo, kyllä minun mielestä tässä oli kyllä ihan sitä jotain. Kyllä, tää mun mielestä, toisaalta meillä on se olisiko lähetään sitä niin. Niin, siinähän päätetään. Niin, siinä on kuitenkin sitä jotain. No mut hei, kuitenkin kiitti hei sulle ja pistää toi mugshotti mieleen ja kyllä toi varmaan pysyy mielessä ja muuten, mutta palataan asiaan varmaan myöhemmin ja pidetään touchia, että kiitti sulle ja katsellaan tästä eteenpäin. Voitte poistua. Voi vittu, mikä kama. No niin, nyt näyttää hyvältä. Pitää vaihtaa nämä mun soittolasit, kun mä en näe oikein. No niin, enää ei näytä. Voit aloittaa, kiitos. Moi. Mä oon Pro Bono. Se on sen takia, että mä oon vähän niinku Bono, mutta ihan vitun paljon parempi. Vahvistin päällä, kiitos. Sitten valmiita taiteelle. Anna palaa. Oletko tietoinen, että nyt tässä edettiin heavy-basistia? No siis totta kai, mä soitan ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Mehän haetaan semmonen fuusio soul, mimmeli pöksyt märkänä ja sitten puhas raivo siihen samaan niinku settiin, että se on niinku rumpalin kanssa on yhtä hyökkäys koko ajan. Niin tää oli niinku sellainen, että herätään rapulassa ja kautaa omiin sukkiinsa noissa
rappukäytävässä. Ei tällä niinku tatsilla ja rytmiikalla, jos tuota rytmiikaksi voi kutsua, niin ei täällä ole niinku mitään epäilyä. Kim, mitä tähän voi sanoa? Siis, tää oli niinku jostain mielisairaalan performanssista. Surullista. Joo, ja ehkä tosta pikkupojan ilmeistä pitäisi vähän päästä eroon. Sulla on joku tämmönen pohjoiset Kainuun perhokalastajat tai joku, niin semmoinen saa aika... Ei me nyt voida siihen ihan verrata kuitenkaan. Mun mielestä siinä on kuitenkin... No passonsoitto kuitenkaan missä on style? Kato, no joo. No, mut hei, kiitti hei sulle. Hei. Laita se passo sinne maahan nyt. Te ette kyllä saatana taju taiteesta mitään. Joo hei, passo maahan. Vitu juntit, tää on niinku vittu fuusioprokke, etteikö se tajua? No niin hei, kiitti sulle ja voitte nyt poistua. Vittu mä lähden takas konservatorille. Näytetään taiteesta jotain. Vitu junti. No niin, onks täällä vielä ketään? Olkaa hyvä hei, estradi on teidän. Nainen, olet orjani, kun tulen sisään, syvälle sinun sisään. Kun tulen syvälle sisään onkaloosi, olet kohdannut Jumalasi. Minun äidinkieli on saksa ja jos ymmärsin puoliakaan nyt tästä äskeisestä esityksestä, niin nyt estradi on aivan väärä. Mä joudun lähteä nyt. Joo, samaa mieltä hänen kanssaan. Ei, ootas vähän. No joo, hei, kiitti sulle. Me etittiin kyllä vähän vokalistia ja vähän katsottiin semmoista backupia. Hei, joo, Ettekö te halua kuulla mitä tää on? joo, hei, nyt jos voit poistua, niin hei, tää on ollut pitkä ilta. Me joudutaan lähteä kaikki himaan. Kiitti sulle, kun olit täällä ja muuta. Mut hei, nyt tää koesiintyminen on ohi. Mitäs vitu homoja täällä? Hei, ves pois nyt sieltä, niin nyt loppu, hei. Kyllä mä lopetan kyllä tänne. Mä oon odottanut täällä koko illan ja mä haluan, että te kuuntelette tämän! No niin, hei, ves pois. Enkä? Hei, nyt pois. Järjestysmiehet! Hei, nyt pois. Mitä? Ei lähde! Hei! Rakkauteni! Rakkauteni kuivuu nopeammin kuin sperma! Katto! Voi herran jumala sentään. Tämähän kuulosti joltain semmosen italoproke paskalta. Hei, moi! Moi! Ajettiin sutkin pois. Ne ei ymmärrä taidetta. No ei todellakaan. Ei todella. Siis meillä on koulutus ja tommosia amatöörejä sitten valitaan meidän tilalle. Siis vittu tuo on niin säälittävää, että no meinaa päästä maailman huipulle tällä. Siis ei herra jumala, että mikä vitun kusipää se managerikin oli. Että se, ainakin jos niinku... Joku ihme jätkä puku päällä, ei ne ikinä taju mistään. Niinku se kuva, että se on niin tyhmän näköinen siinä puvussa, niin voi vittu, että eihän tommosista tuu ikinä mitään. Vaikuttaa tosi hyvältä jätkältä. Mennäänkö meille juomaan punaviiniä? Ja mulla on lisää vielä siellä, että kyllä musta tuntuu, että me perustetaan oma bändi. No niin, hei. Tehdään, lähdetään sinne ja Tästä tulee taide. Tästä tulee, me näytetään noille runkkareille tuolla Perkele. sisällä, että mitä on taide ja mitä on menestys, mitä siitä seuraa. Joku porvari kolme. Joo, kiitos teille kaikille ja tästä antoisesta illasta ja voitte lähteä pikkuhiljaa hipsimään kotiin päin, mutta jos vielä Patrik jää tänne näin, niin jutellaan. Mulla on tuossa yhdestä toista asiasta vähän juttua sulle, niin jos jäät odottamaan hetkeksi, niin katsotaan sitten myöhemmin. Mutta hei, kiitos teille ja hyvää yötä kaikille. Hei Patrik, mä luulen, että hei, mä dikkaan susta. Hei. Kyllä tää paikka on sun. Mulla on semmonen kotina. Sä oot tyylikäs, sus on sitten jotain. Sulla on imakko kunnossa, vaan vähän
ruka tästä. Hei, sussa on jotain Rockstar-painasta, mä luulen näin. Joo. Mutta eiköhän me palataan sinne. Joo. Loistavaa. Pian mennään tonne kirjaston auditorioon seuraamaan Rockstar-projektin koekuvauksia. Tunnelma on katossa ja suosio on ollut huimaa, joten on odotettavissa kyllä, että tuolla on salintäyteinen porukka lupaavia muusikoita, halukkaita tähän meidän projektiimme. Mutta mennään nyt katsomaan. Eiköhän mennä peremmälle. Mitäs hemmettiä? Eihän täällä oo ketään. Hei se, soitat sä häntä? No, mä sus kiippareet soitellut. No tuus tänne näin. Hei, tossa on mun kortti. Soittele mulle. Keikkaa pukkaan. Ei hätää, soittelet mulle vaan, niin keikkaa pukkaan. No problem. Siis mikä juttu tää oikein on? Mä olin vaan lukemassa tää. No Krista täällä terve. Oot soitellut? Joo, mä oon täällä Deluxe-musiikissa. Jyrki sanoi, että täällä kuulemma pyörii osaavia muusikoita. Tuli tsekkaamaan. Niin. Mut hei, mä soittelen sulle myöhemmin. Okei? No moi. Tää taitaa jotain kuuluu. Mitä sä täällä on? Hei, nyt ois, kuulkaas hei, kiinnostaa tulla bändiin hei. Nyt ois hyvä juttu, mulla on semmonen tuotettu rockbändi, ois tiedos mainittaa mammonaa, että tarvitaan vähän soittajia. Miten ois? Juu, ei kiitos. Miten ois, hei? Mie voi tulla laulaa. Laulaa? Mut yhden eholla. No? Että mun velipoika pääsee kanssa. Velipoika? No mitä se soittaa? No passoo tietenkin. Passoo? No kuulostaa ihan hyvältä, joo. No missä sä ei oo? Asuu ihan tässä lähellä, voidaan mennä käymään. Ei mitään, lähtää chiikaa. No lähetään, me otetaan kulmaa. No, katso pentere, no. Nyt on takas tulos just sieltä ja nyt on bändi kasassa. Joo, meillä on laulaja, meillä on basisti, ihan hyvä meininki. Tuli just sieltä, mutta se meni ihan dokaamis, me mentiin sinne kämpille. Ei ihan uskomatonta, mutta sitä se kai se rock'n'roll on, että. Joo, sitä se on, joo. Mä lopetan, joo. No moi. Mulla oli aluksi semmonen visio, että tehtäis tässä semmonen viikoittainen TV-ohjelma, jossa seurattaisi tämän projektin kehittymistä. Mut mä en saanut TV:tä nyt innostumaan tähän mukaan, joten päätin sitten tehdä tällaisen dokumenttielokuvan. Mutta onhan siinäkin omat hyvät puolensa. Siis keikkabussi hajosi laihialle. Polttoainetankki tipahti. No mitä me nyt tehdään? Sulla piti olla eilen jo täällä. Se on tilattu jo viikko sitten. No mä vuntsin jotain. No terve faija, Krisu täällä. Saataisko me lainata sitä meidän asuntoautoa? Mulla olisi kuskikin siihen.
Okei, hei. Missä sä niinku oot? Mikä? Ruukin kadulla? Ruukin katu. Okei, hei, onks jotain maamerkkiä täältä? Poliisiasema. Just jo, hei. No, tuu siihen eteen sitten. Nähdään siinä kohta. In 5 minutes. Okei, hyvä. No, nähdään siinä. No, moi. Mitä helvettiä? Vietit sit tuolla ylös. Aha. No hei, monot jalkaa, nyt on kiirus. No, se on toi. Tässä? Joo. Okei. Tuolla. Niin. Taasko vedätte keitto? Terve. Jumalauta, nyt on jätkä. Nyt on kiire jo. Aina pullo päässä. Ja ylös. Ajoit sit tommosen ryssärekan perään. Joo. Jumalauta, mun Gucci-takki löykkää jotain korkeoktaaniset paskalöpölt jostain. On nyt hiljaa, vittu! Siikas tolta. Joo. Se. Tossa. Se on. Vittu, kerrankin joku ajos. Loistavaa, olit ajos? Joo. Helvetin hyvä. Menoks vaan, onks toi suuten sun? Mikähän se nyt näistä mahtais olla? Jotenkin saatanan keskiluokkasta. No niin Patu, hei. Mulla tuli tossa mieleen, että nyt kun käy kuvaa tätä prokkista, niin jos viittit jatkossa laittaa vähän rennompaa päälle. Ei mitään pukua, vaan niinku ihan teepaittaa ja semmoista, että... Ei tässä nyt muuta, että palaillaan asiaan. Terve. Siis... Onks noin nyt niinku rock? Siis mä sanoin... Sä sanoit, että rennompaa jotain päälle. Eiks tää nyt ole aika semmonen niinku rento meidän? Joo, terve. Christian, sen. Joo. Eiköhän mä sitten lähde. Ei jumala. Rento rockman. Eiks tää nyt no... Sisään nyt tonkin. Joo. Noniin, vedemmälle vaan. Joskus käyn tää. Ineen vaan. Mikäs vitun jätkä si oot? Tää on Patrick, hei, tää on meidän rumpali. No, ihan Patu vaan. Moke. Patu. Antso. Leku. Patu. Terve. Mikäs? Hei Jamo! Jamo, terve. Patu. Jamo. Moi. Patu. Okei, hei, istu vaan alas, hei, nyt on kiire, hei, nyt pitää lähteä. Saaks tähän? Menoks vaan? Saaks mä kysyä sulta jotain? Oot sä homo? En mä, kiitos. Niin, jos meillä tulos mitään bussia. Bussi on hakkusessa, se on niinku, se levähti tonne Laihialle, mutta no hättä, it's in progress, että kyllä se on sieltä tulos, että siihen asti tässä tää on tämmönen. Eiks tääkin oo ihan jees tää meidän Garage? Joo, aika vasta. Tää on ihan vimosen päälle. Täällä on kaikki hienot pinnotteet ja muut. Eiks tää on vähän ahdas? Hän on niin helvetin pieni, eihän täällä mahta. Ei mä oon Köyrinmäen. Ei mauta. Mitä? 5 afrikkalaista pihalle heititte?
No ei, ne on mun nigerialaisia bisneskavereita, hei. Äkkiä ne äijät takas sisään. Niin, keksit niille nyt jotain hommaa. Lissu antaa pipruuta jotain. Niin. Viieltä, no jo 5 mais suunnilleen, sovi siihen niin. Mulla on Rockstarpa juttuja. Kyllä mä 5 mennessä on päässyt niistä pelleistä eroon. Och nu när ni har vunnit den här Rockstarba-tävlingen, så hur känns det nu med det här allt? Har det varit bra? Mä vastaisin tähän meidän puolesta. Joo, det har varit jättekiva och vi har drivat se mig jättebra. Tack. Näyttää tosi hyvältä. Tiimi on kasassa. Joo. Ei, no hätä, ei siinä mitään. No worries. Oikein hyvät näyttää. Business etenee. Hyvät näyttää, konsepti on kassassa. Kitarasoolossa niin parin ekan tahin aikana niin kaikki peliin vaan. Se on niinku kaaren takia tärkeintä. Niinku, Vad säger du? Jag förstår. Kan du säga på svenska vad du menar? Danke Deutschland. You don't know, but I don't know. We don't know. I think. Mut aina se on tärkeintä. 2 ekaa tahtia, kaikki peliin. Joo, okei, brilliant, joo, kyllä. No, don't worry, hei. Joo, homma toimii, ei siinä mitään. Mutta joo, nyt pitää mennä, petä touchia ja silleen, okei, hyvä, Hei, jätkä. Kohta lähdetään hit the road, mennään tonne downtowniin. Hyvät siikaa, mikä on meininki. Vittu, sä oot tässä maha, saatana, tässä kundiksessa. Homma, mitä helvettiä sä oot sit syönyt? No, ihan turvoksissa ainakin. Ei mä ainakaan minun velkaa just. Minne vittu se välimalli nyt hävis? Et sä kuuluta se jä... Mä oon aina sanonut, että mä häviän sulla. Hei, mä en toista kertaa häviä. Noniin. Hit the road, man, nyt. Kiitos. Joo, meillä ei yksikään päivä ole semmonen niin kuin tapahtumaton, kun meillä on nämä veljekset tässä bändissä, niin kyllä pojat aina keksii jotain, että se on aika jännä seurata, että mitä niinku veljekset, kun ne on niinku pienestä asti ollut silleen, niin niillä on niin paljon niitä omia juttuja ja ne aina kisailee. Se on aina sellaista. Käsin käirin piipakkaan. Ja mulla oli pakko ja siis vetin motoa. Mä en voinut sille yhtään mitään, mulla oli pakko. Siis ihan näin meidän kesken pleku. Roidi, se on väli tosi niinku ärsyttävää. Morjes, mitä se on? Mitäs Veikka? No? En oo ikinä sano pahaa. No et ole. Me rakastan sinua yli kaiken. Mä tiedän sen. Lähdetäänkö juopottelemaan? Tuollaista jätkiä niinku voi uskoa. Come on! Mikä maksaa? Jumalautaan se tarjoaa meille keittoa, niin mä en lähde seuraavaan keittoon. Siis mä en lähde. Keikka kusee! Hei! Keittoa on tultava! Katsotaan, hei, no problem. Hei, sä menet nyt tonne! Hoida! Mulla sitä päärynä siideriä, hei. Tänään ei juopotella, tänään tää business, tää on promo-juttu, hei. Paska! Eihän me voida tehdä, siis me ollaan iso ihmisiä. Eihän me nyt voi jo helvetti. Ja jumalauta! Sä sanot meille, että me ei pysty tehdä yhtään mitään. Ei saa kaljaa. Hei, tää on siinä business. on mies. Time is fucking money. Nyt miehistellä, hei. Muistakaa kuka on boss. No, Hei. turpa kiinni. Mä oon boss. Mä laulan tän systeemin. Tät koko juttu ei oo edes tullu ilman meikäläistä. Älä puhu paskaa, jumalauta. Okei, jätkä, hei. Kuunnelkaa. Hei, mulla on business tapaaminen tossa Viieltä. Mun pitää mennä. Siis meidän pitää ottaa materiaalia. Ei! Jätkät, huomenna treenit kello 5. Eikä nyt jumalauta kukaan voi ottaa luovassa ammatissa, saatana. Me ollaan ammattilaisia. Me ei tarvii bisse ottaa.
Okei. Max 2 tobe. 2. Saat Juonen mun 2. Saa vai? Saa. 2 that's it. Ei jumalau. Mä luotan teihin. Behave. Aikuista äijä. Ai. Hei Jamo. Täällä on nyt niitä niittirannekkeita. Oi. Viinas vaatis. Tää on ihan törkiä. Onks toi semmonen? Mä hipelöisin tolla. Hei, kun sä ymmärrät näistä, niin onks toi nyt semmonen, että... Me sanoisin, että sulla nyt sopii kyllä tollanen ranneke reiden ympärille. Tyylinen. Ja reiden? Kyllä. Olen ajatellut niinku... Kyllä. Jaa. Ei, reiden ympärillä se on ihan maasta. Tässä on mikä malli mä saat kokeilla. Ai jaa. Onks tää sovituskoppi? Okei, joo, hei Patrick, joo, moi. Tänään mennään kuvaa vähän lisää matskua, promomatskua, et pistä tällä kertaa niinku mustat farkut ja jotain bändipaitaa, tommoista kiertuepaitaa, niin tulee vähän katuuskottavaa, joo. Vähän, joo. Mä tuun kohtaakin, joo. Moi. Vähän semmoista maskuliinisuutta nyt, hei. Lyhyttukkainen voisi olla vähän sen saima. Kundit, hei, ei naureta nyt. Nyt pitää olla totispeissi. Kato mikä filmi. Ihan kuin veikäläinen. Ihan samoin näköinen. Tähän niin vaan. Tähän vaan. Vai maahan? Asennetta. Ei maastoudutta nyt. Ei nöyristellä kuitenkaan. Tästä jotakin saa. Saaks alkaa jo taas? Katso pois. Emme... No. Mies, hyvä mies. No nyt näin. Harvoin velipoika tekee hienoa hommia, mutta nyt se teki. En mä ota kaljaa, mulla on tätä siideriä. Tää on sitten poppareitten. Sitruuna. Hei! Mulla alkaa nyt olla tää siideri aika lopussa, että niin... Mulle seuraavalle huotsikalle ei enää pysäytä. Jos ei tykkää bissestä, se on voi. Nyt ei oo enää aikaa. Ota tosta, Patu. Tiukkaa on vielä jäljellä. Anna palaa vaan. Patu pistetään takakonttiin, jos käy kiukuttelemaan. Ja heinänä laitetaan tonne pakkoputken päähän ja sehän on saattanut saada, kun joku menisi naimisiin. Niin. Kolisissa ainakin hyvin, siis sen jälkeen. Okei kundit, hei nyt tosta ottaa vähän promomatskuu. Laittakaa nyt pullot pois. Joko, kiitos. Joo. Eiku aina ennen. Tuutte siihen nyt patsastelee silleen niin, macho meininkiin. Et sit niinku vaikeampaa paikkaa löytyy. Ääneen kuuluu. Okei kundit, hei nyt siihen niin. Nyt ottaa pari promomatskukuvaa. Hei, viinapullot nyt hei pois. Semmosta niinku meininkiä nyt siihen, hei. Sormet pois. Okei, nyt hei, nyt silleen angry lookia siihen niin nyt. Nyt tulee hyvä matsku. Kuvat vaan. Toi on vähän köyhä. Hei. Let me do the business here. Ja niin yksi vois mennä silleen polvilleen siihen eteen silleen, tiiäksä? Patu on pieni, se menee. Patrik siihen nyt. No. Yeah! Puhuttakaa vielä kerran, että rock and roll! Rock and roll! Meni tänään joku ees hyvin. Mut hei, nyt on taas time is up. Seuraavaa mestaa, hei, kiirettä pulloa. Ei hyvää päivää. Tot teidän viinanot, tot liemen litkimistä.
Ei tät enää jaksa. Kuinka sanoo? Ei kyllä nyt pitää siirtyä jatkamaan. Jääkää työ siihen, ei tästä tule enää mitään. Kohta meillä on maailmankiertue, stadionkeikkoja, kaikkea. Naisia. Me ollaan vitu mahtavia. Me ollaan helvetin hyviä. Tää homma toimii. Tää toimii tosi. Tää tulee rekoja. Kestät sä? Mitä jos se nousee sulle päähän? Kestät sä? Mä kestän. Niin mäkin. Siis ollaanhan me valmiita tietysti. Vaikka tuossa autossa ei pääse köyrimään, mutta silti. Niin. On se aika peristä. Mä oon kuningas. Mä oon ainakin ihan valmis niinku. Sinusta ei saa kuningas tekemään. Ja sä vaan turpaskin. Joo. Joo, morjesta, joo. Christian täällä. Von Bisman, joo. Terve. Se meripäivähomma, se meni kyllä ihan mettään. Ne helvetin äijät oli koko ajan kännissä, et ei siitä ei tullut oikein yhtään mitään. Ja mut se on nyt semmos sählinkihän se nyt oli vähän. Niin ja sit niistä promokuvista tosiaan, mä en oikein ollut, mun mielestä se kuva ei oikein saanut niinku sitä syvintä olemusta niinku oikein niihin kuviin, että joku siinä vähän mätti. Kyllä mä itekin otin vähän kuvia, räiskin siinä niin, mä nyt oikein no, mut hei joo, mut käyttää niitä mun kuvia joo hei. Right, ei muuta kuin jätkää itse vaan. Tää meille enää asia. Ei. Tää on hieno reissu. Ei ole. Reisillähän meni sekin sitten. No, niinhän se meni, mut on se hyvä, kun sä Jarmo veät noin vaan vissyä, etkä viinaa niinku nuo äijät koko ajan ryystää. Nyt hei pitää lähteä mennä. Annatko mulle vähän sitä vissyä, niin mulla on vähän semmonen jano. Tää on raakaa viinaa! Hei, annas mulle vissyä, you know. Jäillä. Ja ota itsellesi joku piensiideri. Alright. Mieluin ilmaisjakelulehdestä sain pienen luvalla sanoin ilmoituksen ja... Tässähän on tämä meidän vaatimaton matalaprofiilla väsetty ilmoitus, jossa me haetaan niin kuin paikallisia kykyjä näihin koeesiintymisiin. Päätin sitten kokeilla, että miksikäs ei. Ai vissoja. Ei mitään vakavempaa, sellaista se aina vähän niinku tien päällä on. Että... Ei, hyvä jätkä se on, ei se mitään. Okei jätket, hei onks teillä niinku mitään nyt toivomuksia tonne noin keikalle, backstageille, hei mitään toivomusta? Hei, nyt vaadittaisiin. hyvä kun kysyt. Kato, me ollaan laadittu tässä tällainen pieni lista, että... Lista? Niin tossa olisi sulle tämmöisiä toivomuksia. Raide. 3 tuorekurkkuu. Ei mulle. 18 koria kaljaa. No eihän me nyt voida muuten mitenkään toimia missään lavatilanteessa. Helvetti. Jumala. Vaahtokarkkei. Jumala. Ja tuo viunaa kans vähäsen. Viinaa kans totta. Eikä niin vähäsenkään. Vähittäin lajiteltuja eri kippoihin. Ei jumala. Mikä sinä nyt mättää? Sorsat lentää, minä en. Paitsi jos viinaa pikkusen ottaen.
Minnes me nyt ollaan oikein menossa? 30 ainakin. Minne me ollaan menossa? Patu! Minne ollaan menossa? Torille. Sainko kalakuppua? Mitä me torilla? Atsa, sä oot meidän perheen ainoa ongelma ollut koko ikäsi. Siis mikä se ongelma kaikista eniten ollut? Se on siinä. Mä oon täysin mies. Mä en oo ikinä viinaa. Eikä ikinä kyllä. Saat lopettaa kaiken, mutta et valehtaa. Ei se oo niin päin. Ei hitto, jotain juotavaa pitäis kyllä saada tää hoivaa. No, vissyä. Ei, no en sun vissyä, kyllä. Se on niin. Vähän laimeempaa sais olla. Silloin jos ruvetaan ryppäämään ja sit ruvetaan ryyppäämään. Ja mun mielestä on se, ainut asia on se. Ja mun mielestä siitä ei sunkaan pidä yhtäänkään ottaa perheitä enää. Kuselle! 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 Vittu kaljalle! Ihmisiksi siellä ei. Nyt kun kaljaa, koot saa pojat kaljaa. Bisse! No niin, yhdet voitte ottaa. Korit! Yhdet korit saa ottaa. Mulle riittää joku 8. Ne perkele sanoi, että ei. Kello on... Ei myy meille! Yli 9 tai jotain. Paljon kello on? Ei. Tupakattu. Auto on tankattu. Ei rööki. Nyt sisään. Nyt sisään. Jatketaan. Joo, mulla oli tuossa keväällä aika paha 30 kriisi ja mä ajattelin, että jotain tarvitsisi tehdä ja tämmönen rock-juttu sopii mulle tietysti hirveän hyvin, kun mä olen kuitenkin vielä aika nuorekkaan näköinen Jannu. Ja mä oon koulutukseltani filosofian maisteri merkonoomi, että kyllä mun yksi tämmönen metalliprojekti pitäisi pystyä hoitamaan. Niin, mutta vai tämän tyylisessä projektissa rahaa menee aika paljon. Niin. No terve. No morjens. Onks tää nyt se treenimesta? No tää se on. Joo, just no, tämmönen tää on, joo, just. Tää on mun koti. Aha. Joo, no missä hemmetissä ne muut äijät on? Hei, ei mitään ulkopuolisia nyt tänne näin. Kristian, et sä tunne minua? Make. Ei jumalauta. Käydä vaan parturissa. No Tukka ei. lähtenyt. Tukka lähtenyt. Terve. No terve. No ei kai siinä on yksi toinen. Aha, no. Roota! Vähän mies on muuttunut. Joo, jonkinlaista syödä sen täällä. Sinne niin, sinne taakse siihen niin. Hei, sieltä niin. Niitä skeba käteen tonne noin. Missä tää on kitarakamat? Kamat. Tuollahan se on. Viimeistä huutoa. Ei se on todella. Jumalauta, älä nyt sijoiti. Tää? No eihän siinä mitään vikaa. Niin mulle sanottiin, että se on kova vehe. Hei Kristian, kato kun näissä on aika vähän näitä pelteitä. Mulla ei nyt oikein silleen ole niinku hyvä meininki. Peltei? No kyllä mä kattelin telkusta ja laskin keskiarvoa, että suunnilleen ton verran niitä peltejä on. YKK, no ton verran niillä on yleensä niillä kovilla äijillä siellä niin, siinä setissä. Hei Patrick, hei, nyt tommoset harrastelijateatteripajat, mikä helvetti toi nyt on, hei? Tää on tämmönen. On mulla kyllä yksi teepaitakin tästä. No teepaita, no niin, paita helvettiin ja teepaita esiin ja settiin kuntoon nyt, hei! Pidetään päässä. Tseka. Setit on kasas nyt, hei, nyt käydään vetää nyt, hei, kiire on. Käykää, soittakaa nyt jotain, hei. Check.
Mitä biisiä? Jotain tunne, kyllä te nyt jotain tiedä. Eihän mulla ois mitään sanoja. Niin pitää nyt laulaa sanat olla. Hei, venä vähän, mä skriivaan sulle jotain. Kiitti, moi. Siipeen myrkky-enkelin. Joo. Okei, tässä on sulle nyt vähän sanaa. Tosta noin lähet kapailee. Kyllä siitä lähtee, hei. Kiitos. Hei, viinat helvettiin. Tänne se tullo. Takavarikkoon. No niin, nyt lähteekää. Siinä on nyt meininki. Anna se mun keittiökuulon takaisin. Ei, tippu. Tippu nyt käyvä, hei. No mitäs pitäis soittaa sitä? Hei, rauha nyt. Silleen niinku, tiiätsä, silleen niinku ja semmoista niinku, tiiätsä, semmoista heavy. Joo, vähän joo, just sille niinku, enemmän niinku munaasia, asennetta. Viestuttaa, nyt on mukaan. Enemmän asennettavaa! Uudestaan! Nytte, mä tuun parin tunnin päästä tänne näin ja te otatte tän biisin haltuun siihen mennessä. Ok? Mä tuun parin tunnin päästä. Okei? Ok. Noniin, reeni! Come on! Mä käyn kuskalla. Minä huuto kuuluu raskauden. Reitti selvä. Sun pitäis tulla jo. Ei. Täällähän se on. No helvatti, tänne. Ei. Nyt onko bileet, jätkä? Maavarjoon peittyy. Se oli hyvä, hei. Se on muuten hyvä mun mielestä. Alle siipeen myrkkyenkeli. Mikä on myrkky? Mikä se voi olla? Nyt synnin pesään. Lennä. Pelmahtaa. Kokeillaanko me soittaa? Hei, se Bisman tulee viimeinen sen päästä. Tässä nimittäin nyt ruvetaan... No helvetti, sit äkkiä. Äkkiä. Nyt ollaan nyt kohta soitettu. Nyt kokeillaan. Nyt siihen suuntaan näköjään meneekö nyt jollain tapaa. Mut hei, nukutaan yön yli ja reenataan sitä, funtsitaan siellä unissa, hei. Koittaa nyt ottaa tää biisi niinku haltuun siellä, niin kyllä se siitä lähtee. Kyllä tuossa parempaa oli kuin siinä alussa. Hei. Armoton. Joo, just niin. Synnin pesäälle. Joo, mut hei, nukutaan yön yli, katsotaan, kyllä tää tästä lähtee. Teräsruoskassilla. Tavallaan me ollaan. Hei, nyt pitää mennä. Ja kohta Kiirettä pukkaa, hei. Joo. Palataan. Huomiseen. Joo. Morjes. Jätkät! Mä löysin sen systeemin, mistä se menee. Noniin, okei. Noniin, alusta!
Bisman? Ai haastattelu? Ei, mä en hanskaneet haastatteluja. Soittele Rockstar-assistentille. Christian Seellä Rockstar-projektista, terve. Terve, mitä se on? Me duunataan semmoista kasarihevin-projektia ja tarvittais vähän niinku apua tuossa biisinteossa. Kasarihevi? Niin. Eikö se ala olla jo vähän niinku ohi? Ei, se on tällä hetkellä ihan hot. Se tulee niinku takas, vähän niinku retro-meininkiä. Se on tällä hetkellä hitti, ei hätää. Jaha, kasari. Vai? No hitti pitäisi tietysti saada. Teetkö sellainen niinku Still Loving You sellainen slovari, tiiäksä? Ei hirveä slovari, vaan semmoista niinku heavy meininkiä, semmoista niinku rankkaa skittaa ja semmoista niinku meininkiä, letti lettää. Joo, silleen, olisiko niinku... Silleen mä oon kattonut videot tuolta noin. Olisiko niinku oikein tupla pasaria ja kaikkea sellaista? Pasari? Pasari, siis passorum. Passorum, joo. Pistää tupla. Pistää 3 saman tien. Triplat vaakeihin. Jaha. Joo. Kunnon meininki. Joo. Ja sitten... onko sulla mitään niinku tekstimaailmasta mitään hajua, että miten se liikkus? Joo, semmoista niinku rakkaus on semmonen hyvä teema. Et se on aina rankkabiisi, mutta rakkaus. Rankkaa rakkautta. Jotain niinku... Mä oon funtsinut semmosia jotain niinku rakkauden kasipallo vaikka semmonen. Ja sit kulmapussia ja... Kasipallo? Joo. Ja sit joku niinku semmonen kova ja metallinen objekti, joku rautakanki. Siinä ois se. Rautakanki. Joo. No, alright. Mä rupean tekemään sulle biisin. Voi perkele. Rautakanki. Mä tietysti yhden hyvän paikan, mihin ton rautakangen vois kyllä laittaa. Sä veit mun jalat alta ja vereni seisautit. Yeah. No niin, Ripa. Eikö se Ripa ollut? Krisse, siellä. No niin, nyt mulla alkaisi olla kuullut biisi valmis. Mä paan täältä tulee. Tässä on nyt sitten ne kaikki, mitä sä halusit. Täällä on kasipalloa ja rautakankea. Antaas mennä tosta noin. All right. Rockimeininki. Onks sun sano? Olisiko sun sano? Joo, tuossa teksti. Joo. Just tällaista. Kuuluu ne triplapasaritkin siellä hyvin. Sä veit mun jalat alta ja vereni seisautit, kun tuli takavasemmalta ja alleni käännähdin. Kauden kasipallon, sun kulmapussis upotan. Sä räjäytät mun kallon ja rautakankeni syöt. Mitäs sä pyit tästä? Joo, tähdänjokkaa, ei mitään hätää. Onks sun rahat mukana? Joo, mulla jäi toi puhelu kesken, mä soitan tosta noin, se on siinä sit. Mikä? 5 $5? 5 $. Oli. No hei Jamo, sun täytyy ymmärtää, että en mä voi joka reeneihin voi ostaa uusia kamppeita. Niin. Eiks nyt millään onnistu soittaa niillä vanhoilla? Eiks ne niinku riitä vanhat kammat? Niin. Ja Patuki. Niin no, niin, kyllähän se valitteli silloin viimeksi. Christian von Bisman täällä, terve. Olit noita rumpuja myymässä. Tässä lukee, että olisi paljon peltejä. Onks niitä nyt varmasti paljon?
väriset kannot, saatana. Väistö vittu! Kurikaalisellekin kelolle tänne meikäläisellekin. Joo, kyllä tää ihan hyvät näyttää. Morjesta. Daniela siellä vai? Daniela? Joo. Mä oon täällä Keski-Suomessa vähän tsekkailen kiinteistöjä, joo. Semmosta. Niin. Niin onks niitä jo niin kauan? Niin on, täällä ei oo lumimaassa. Totta. Joo. No onks ne äijät treenaillut siellä nyt kovasti? Ai jaa. Joo. No mun pitää melkein kyllä tulla sit sinne. Niin. Ostanut noita kamojakin jo niille äijille. Joo. Just joo. No mut hei, mä tuun täältä heti pikimminkin kun pääsen vaan, että heti kun pääsen. Niin, no okei. No mut palalla. No, moi. Yes. Olis kuulemma mennyt siellä Flekun kämpillä ihan kännäämisen puolelle. No se oli joo. Pikkasen riistää tukaisesta. Joo, mä hommasin nyt tän uuden tilan ja uudet kamat on nyt täällä näin, että... Tiedätkö, se on tosi huono juttu, että tää homma pääs venyä tälle. Teidän ukko on aivan raivoissaan. Ai jaa. Daniela tässä äänilevyssä, moi! Mulla on oikein hyviä uutisia kuule. Joo, eli Bisman on tullut nyt takaisin Suomeen. Joo, tiedetään. Tää homma on ollut pikkasen jäässä, joo tiedetään, mutta nyt aloitetaan uudelleen. Eli hän on hommannut uuden reenikämpän. Mä oon tosi vihanen sulle. Mun mielestä se on jonkun selityksen auki, että minkä takia tää... No hei, kato! Tervetuloa! No niin! Paremmalle vaan. Tää on aikaisin. No niin. Hei, ja onkohan nää meille? Hei! Come on! No niin! Tää on here! No niin. Aika hyvä. Tyhmän väriset rummut. Tää on ihan kumma homma. Tää on ihan alright. Pissa, mistä sitä menee päälle? Hei, Jamo Koske, niin, ne on levyyhtiön kamoja, hei. Täällä on sun, väistätkö vähän? Tos noin. No siinä niin, se edellinen oli 20, tää on 21, että tää on kuulemma tosi jees. Jumalauta! Manu! Niin? Mä katsoin, että sulla on tää hapsuttaa täällä, että meidän sit kasvattaa niinku pitkäfretä. Joo. Siis usko, jos minä sanon, että ei. Se ei saatu sulle yhtään. Joo. Jaha. Oikki vaan, se on ihan hyvä. Alright. Hei, hei, te ootte nyt aikanne saanut näitä biisejä ja muuta, niin mä kävin tossa hakemassa vähän niinku ammattilaiset yhtä matskua, että siinä on kuitenkin munaa ja meininki. Kuunnellaan se ja katsotaan, että siinä pitäisi olla hyvä biisi meillä. Okei, se pitää. Tää mun mielestä toimi tosi jees, että tässä oli semmoista tiettyä boloksia. Onks tässä Kuunnelkaa. hyvä? Jo tää... Ispaa taas. Mun mielestä tässä on jotain niinku meitä. Jee! Hyvät sound! Hiltusen Isto väänti tänään. Kuitenkin tunnettu noissa rockipiireissä. Kuka Isto? Hiltusen Isto. Tunnettu rockmuusikko ei. Se on humppamiehiä. Se on humppamiehiä. Se ei meille toimi. Hei, se on... Tää on mun mielestä. No ei, se on vasta
Antakaa mennä, kerran myrkkyhenkei nyt! Se on passon vire. Hienosti meni, hei! Tää on siis... Tää on Hei, mä oon todella yllättynyt. Jumalauta jätkät, samaa rataa. Jatkakaa. Siis unohdetaan se äskeinen. Tää on niinku ihan kurkumeininki. Sanaton. Aivan. Hei, mut mulla on kiire. Hei, mä buukkaan studioon nyt. Mä lähden käymään studiossa, niin venatkaa vähän, mulla on pieni price teille. Olkaa paikalla. Mikäkään se nyt mahtaa täällä kyllä olla siis. Tää meni hyvin! Jees, Sano. Käykää siiderin paskaa. Hyvä. Hei, jätkät, nyt nauttikaa tästä näin. Mä lähden bukkaan studioon, mä tuun kohta takaisin. Pitäkää hauskaa, treenatkaa tot biisiä, samaa rataa. Odotan, että te vedätte yhtä hyvin sen jatkossa. Me ollaan parempia. Hieno homma, mutta hei, nyt pitää mennä. Varmaa juttu. Ei muuta. Kiitoksia. Siinä on sitä, että se vaatii sen, että todella niinku satsaa siihen niinku kaiken. Et niinku sun pitää todella niinku vääntää. Mä niinku Flevu, mä tiedän sen, että sus on sitä. Siksi sä oot tän bändin keulahahmo. Luulen, että kaikki löi ällikään, kun käytiin hakea sitä jätkä messiä. Kun katsottiin sit pientä mansionia siellä, niin meikäläinenkin tuli niinku kateelliseksi siinä mielessä. Kyllä mulla vielä. Olisi ihan kiva rakentaa niin. Kun mä saan noin Nigerian bisneksestä kuntoon, niin se on siinä. Oikeastaan nää niinku koko orkesterin laulajana minä kyllä sanoisin tohon hommaan sellaisen. Bändännekin uskomaan. Tätä et kyllä enää käy kusettaa meitä kyllä missään vaiheessa. Heitteleekö se vähän? Miten mä luulen... Kuhan heität se on? Sä et vaan pysynyt perässä. Minusta tuntuu, että siinä yhdessä vaiheessa mä olin paljon teitä kaikki EL. Sitten mä olin loppujen lopuksi lopussa paljon ennen teitä. Mä voitin. Kuitenkin niinku Pismaninkaan laitetaan riffit. Se nyt ei huomaa vittu mitään. Vittu, se näytti mulle tän riffin ja mä masteroin sen. Paneroi! Se on paneroit-kanavaa! Eikö panerointi on sitä, että on puolelta toiselle on panerointi. Panerointi on nusselista. Ainakin on täällä, että kuitenkin tää konsepti pysyy niinku jollain tapaa kasassa. Et niinku mun mielestä niinku ei lähdetä kuitenkaan niinku ihan niinku irstailun valtatielle. I fucking love you. 23.
Kuule Unkari. Mä saatan Itä-Euroopasta. Olit sit Unkarissa? Juu, sieltä mä sain Itä-Euroopasta tämän konseptia. Kato, homma lähti toimimaan. Mä tiesin, että tässä on markkinara. Mistä se olikaan? Mulla oli se visio ja mä näin sen markkinara ja mä tiesin, että tästä on. Semmonen joukko, että on pakko niinku pokkii perseelle. Muuta... Joo, mut nyt ei oo studio... Nurkassa nyt jo näytit sen. Studio on puukattu ja mä luulen, että tästä tulee niinku biggest hit ever. Tää homma niinku pelaa. Tää on tässä. Tästä niinku lyödään rahoiksi kaikki. Näin mä meinaan lupa. Saanko mä mitään liksaa tästä hommaa? No, totta kai, kaljaa tulee pöytään. Kaljaa. Tulee pöytään, ei mitään hätää. Tää on mun projekti, sä oot keulamies just sen takia, että mä annan sun olla se keulamies. Äläs nyt käy isottelee, hei. Homma menee näin. Tää on mun juttu. Sä et todellakaan käy hyppii silmiä. Mä luulen sellaista, Homma menee. se saa turhaa ihan konnolla. Hei. Se sanoit äsken muutaman sanon mun peikalle pikkasen. Kuka antaa leivän sulle suuhun saa? No siinä! No! Niin! Siis muille jätkille se hankkii kaljat ja tähän näin. Mitä sä syntyit? Sä tiedät, että mä juon siitä. Homma on nyt näin. Mä en juo kaljaa. Homma on nyt näin. Ymmärrät sä? Mä hoidan tän homman nyt hei. Mä en juo kaljaa ja... Mitä siideri oot halunnut? Itse pitää ostaa siiderit, Prismat muille se ostaa. Voi. Sä vihaat minua. Ei paska. Vihaat. Hei, homma menee nyt näin. Hei, sä oot yhtä tärkeä kuin muutkin. Mieti, että se, että sun nyt on vähän näitä omia mielihaluja. Niin paljon parempi, kun sulla on nyt tänään toi solmio ja mulle jo. Se, että sulla on omat mielihalus, hei, mä en voi tyydyttää kaikkea kaikkiin. Homma menee... No niin, painu sinne vessaan. Sä veit mun jalat alta ja vereni seisautit, kun tulit takan vasemmalta ja alleni käännähdit. Tule kuumasti, baby, ja anna sun tulesi. Mulla roihua, baby, sä saat niellä mun nektarini. Mun rakkauden kasipallo, sun kulmapussis upotan. Sä räjäytät mun kallon ja rautakankeni syöt. Yeah, sen ymmärsit, ja sinä paholaisnainen karaisen mun tankoni. Mun rakkauden kasipallon sun kulmapussis upotan. Sä räjäytät mun kallon ja rautakankeni syöt. Kasipallo ja pussi, suu kuokka ja Jussi. Suu siellä, Peter täällä. Come on baby, meet my Kekkonen. Mene nyt vittuun sen kameran kanssa sit, saatana.
Koitus pitää aina. Vittu.